nhịt mà thì tạm thời vì nó sẽ sẽ còn tới đây em nhá. Nó còn là YouTube cứ thuộc ra rất đi tập ra nơi ta giờ sẽ đến nơi nó đã tất cả mọi năng tăng một nó mà mình sẽ xin đặt cái thu ở và mỗi mỗi ta anh đào ta ấy còn là nhá mất đi bé mẹ mẹ bị mất mất đi bé thế ta nè nè bị mất mất đi bé em giờ sẽ ta còn ôm sẽ ta và mẹ bị mất mất đi bé chỉ tâm câu bơ sẽ là anh ta nu bé ở giờ đến cái tuổi rồi nên ta lại coi coi ta Då var konstnären till husa Kjellingat City. Hej då, vi ses i det bästa i dag. Okej, nu blir man bibilla. Måste bli lite kan. Kan man få sin pirata? Aika vaikeeta. Lähtäkää kommentissa, että voitte seuraavissa videoissa, mitä peliä me pelataan tai tehdä video. Niin, lähtäkää kommentteihin vaan tuota alhaalta. Niin, lähtäkää kommentteihin vaan. Mutta mä voisin olla Bibi. Mitä kauppaan jäi juutta? Mutta niin jäi tämmösi. Nyt Leo joutuu lopuksi vielä lippoita, mutta ne maksaa gemeeniin. En tuu usmaan niitä gemeillä. Mut mennään pelaamaan Bibillä. Mut peliä. Ja hyvä mä. Sitten tuolla vastassa on Bow. Meillä on löytyy Bibi ja Carly B. Ja Bow. Ja niillä on Bow vaan. Joka meidän pitää tylmätä nopeasti. Noitan tänne vaikka Bibin naama. Bö, nyypi, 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 nyypi. Kaunet. Miten tää mahtipeli ennen on? En mä oisa. No, tältäkin. Nyt mennään. Pelemään. Nyt sinä minä olen täällä. Mä kuolin. Kuinka kauan nää mahtipelit? Kestetis tulee aika pitkä video. Bow! Nuupi! Ai niillä on bow vaan. Mikä niillä on vaan nuupi? Missä se on? Siis olla meidän päässä. Mutta kun ei me ehditä, sillä on yksi pussu. Yksi pussu pitää lähteä. Voi tyhmä, mä voin hävitä. Bibi on niin surkee. Mä voin peittää siihenkään näitä muita. Mitä mulla tuli vaan mieleen peittää Jessiä? Mutta kun... Ei voi, ei ole varaa. Ei ole kohdutapaa. Mun on pakko. Ehkä pitää jollain mulla, kun Bibillä Bibi on huono. Näitä Frankilla. Onko? Mitä tästä mitään tätä tätä? Näin saa olla se iso tyyppä. Okei. Okay. Ne iso tyypät on niin vaikeita olla. Niin meidän pitää voittaa tää.
maar ik kon ze niet zo natuurlijk aanpakken, maar het is de ene. Die dan dat je zo'n kromprok noob. Prok is toch nu ja. Mix zo'n prok. Mix zo'n jongen prok. Je woeit het aan, toen in noob. Se hyvys on. Josta Frank Mailan kaa tulee. Suopion. Tänne hakan kaa. Mikä suopion kaa? Mitä, ei mitään hakkoja olemassa edes. Se Brock on noobi. Oikeesti oikeesti toi Brock on Brown Brock ikinä. Ku mä oon nähnyt vaan Brockia, jotka on niin niin noobeja. Upeja. Mut tää on niin pro. Niin pro. Se ei vaan. Dino. Miten pro? Mehän voitetaan. Jee! The dude voitto. Kuka näistä arvokkain? Se on Frankilka mä, jee. Ja mä pääsin tänne kanssa. Tää tuli taas uusi. Kaikki tietää sen. Mahtipeli. Eikö mä vedä Frankilla uudelleen? Frank on tosi hyvä näköjään. Nykyään. Niin. Meillä on sulje. Me voitetaan tää sulje. Arvokkaan meistä. Tai onks toi tyyppi sun arvokkaampi? Jos se on sulke, niin se on arvokkaampi. Ei sun parvi, se ei arvokkaan. Mä sulkean arvokkaan sitten mä. Mä oon arvokas. Kun... Miks toi nykyään barlit on huonoi tai hyviä? Mites? Miten? Ennen oli ihan noobei. Ennen siis nyt on ihan proistaa. Nyt se on tää joku mahtipelivideo. Hyvä, että se Dino Robo paikka ei oo ainoa mappi. Nyt on mahtipeli. Mahtipeli voi pelata viikonloppuisin. Nyt on viikonloppu. Tai aina viikonloppuisin. Ennen pysty. Nyt ei. Tää nykyään barlit on proita. Ennen oli noobi poopi. Ihan noobi ennen. Nyt on proita. Miten noille barlille on käynyt? Niin kuin on joku pro nyt ja ennen noobi. Poopi. Tosi surkee. Kukaan ei ennen pelannut melkein sillä meistä, niin kukaan oikeestikaan. Mutta nykyään Barley on pro. Lopeta jo Barley. Me hävitään. Kun nyt prossat lähtee niin nopeesti. Mä oon kyllä. Sulli oli arvokkain, mitä me hävittiin. Joo, mä en oo kenen. Mä oon oikein. Mä oon kenen. Niillä on joku jäki, on vaan kenen. Siinä niillä on jäki. Meillä on hämipoutagena. Sitten täällä pitäisi olla jotain puraa ja jäkit. Kuka näistä on avokkain? Jene, mä taas. Muuta löytyy kene. Kun en ole vieläkään saanut 8-bittiä. Se
on tämmönen pelikone, niin miten mä oon voinut saada niitä? Tämä on Genejoen. Mitä mä oon saanut Genejoen pitkin aikoihin? Se sai MGn ennen Genejoen. Mulla on Gene. Mä sain sen eilen. Uudesta pähiin, eli posta. Se ei ollut. Mä tarviin rahaa. Sieltä megalippassa voi tulla rahaa. Mä avaan sen varmaan tällä videolla. Tää video on aika pitkä, mä sanoin jo. Nää mahtipelit on tosi pitkiä. Kenestä on pitää mun omaa? Mä oon sängyssä täällä näkyy vähän pöllöjä. Ja niin kuin pitää tänne. Eihän viittää. No heippa. Yeah.